Hei tarkastaja. Hei tarkastaja. Hei tarkastaja. Hei. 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 Joo. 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 Vips, sinne mennään. Siitä kyllä huolta ei mene tästä yksinään parvelemaan. Joo. Ei, eikö saisi tulla meidän kylään hetkeksi? Minä tarjoan sille kermaa. Ei. Mitä? Ei ole sen palauttaa. Se tulee vain hetkeksi lämmittelemään. Kyllä sitten osaa kotiin. Sen kaulapannasta. Joskus niistä on 0400 puhelinnumero sinne oikein. Voitaisiin soittaa sille omistaa ja sitten pyytää se hoitoa välillä. Otetaan se puhelinnumero ylös. Näet silkkiturkki. Silkkiturkki, se vaani. Täällä on se pieni tos. Joo. Rakas kissa. Se puhastelee kissan suutta. Joo. Se tietää kyllä, miten kotiin pääsee tarvittaessa. Minun ei tarvitse kokea, että minä hylkään sen tänne. Ei, sun tulit ulos. Sen takia, että sen itse haluat. Se on suurinen. Älä nyt päästä sitä takaisin. Okay. Oh. Olisiko nyt aika olla? Yes. Se haistaa meidän tuoksua. Oh,
Mä sydän, että särkee jättää se tuonne kylmään. Sä oot kuitenkin sieltä ihminen, joka on hyvin voimakkaiset sen pesästä. Nyt sä ehti vilistämään.